kohaktó. Kalampónál kovácsítás. Tehát tenni vittuk a bányos erőfest. Reloading. Na volt-e? Oikeesti, ollenkaan. Find you. Bring them down. Bring them down. Oh. Neon on sit wall. Enemy down. Enemy sessa. Tudod, hogy ezt a pitkát a piperin pilvi? Tule, tule. I know your every move. Rante ihan tälleen kulun. Se on. Mä oon pelannut. Takaruudu. Te laitte se hämäysmusi. Tai sit on toi viper. Last player standing. Sadakasta. One enemy remaining. Death makes three. My ult is ready. Bear shake them! Marked one. Se alkoi reposasta. Taas pikerus, tästä ei se kuitenkaan saa edes kuolemaan. Tästä ei oikeesti saa kuolemaan. Ei sit saa, jos se plänttää ite. Silloin saa tapoa siitä. Vaikka sä tapat itse sillä. What the fuck? Ok, miten joku tuli mun takaa? Eli teleportti. Aha, toi venasto on teleportti. Ai mitä vittu, mä ees nähnyt tuota omeni. Ei oo plan tänny. Aika huono tää ulti tän. Poison's off. Last player standing. Jakki afki. Yep. Nice. Ei ne varmaan heittää päästä. 10 seconds left. Auto kyllä ehti. Miten me saadaan tässä vitu formaatissa niinku... No. Yeah. Aha, nyt se tuli takas. Back. Eh.
Lähti oikeesti. Hello. Hello. Ruusu ei oo täällä. No siellä niinku siellä aalle, mut siellä toisella puolella. 30 seconds left. Nyt oli täällä. I'll find you. Spike planted. Oho. Oli alla. Täällä on vain yksi tyyppi. One enemy remaining. Se tuli teleportista. Ei kiinnosta. Match point. One last push. Let's map that hurt. No voidaan, vaikka me ollaan 4v5. Jep. This is gonna be fun. Where are you? Bring them down. Ok, ne on tää... No midis. Tai tos, mikä vittu onkaan. Tämä on stormastosta. Meillä oli health regen, mutta vittu sen ei ole päässyt pakoon. Mä en tiedä, että siellä oli Reina. Last player standing. Oi vittu. 30 seconds left. Spike planted. Marked one. No charges. Where are you? Aha. Siinä ei näkynyt päälle, että mun näin tässä näkypää. Ilmeisesti. Sudden death. Karva maapallo. Kartu vaihti suuntaan. Mä kuulin, että sä sanoit karvanen maapallo.
Sitten. Mä et toi yhtään, mut sit jää vaan häviölle. No voi vittu. I know exactly where you are. Hyvä. Spike planted. Last player standing. My ult is ready. Wait a tana. Marked one. Vittu kun on niin vitu paas. Ai vittu. Mitä vittu? Missä se oli? Attackers. Laatikon takana. Joo. Mutta se ei kuule mitään. Missä se voi tietää, että mä ammuin? Mä ehkä katsoin sillä kameraa. Sitten se ampui se tracker dartin suhun. Vittu, se kamerankin pitäisi vittu olla kuulo. Kuuru. Sille et sekään enää. Kusetusta.